Niin terve ensimmäistä kertaa, Johnny Boy. Täällä ensimmäistä kertaa siis kuin äsken sanoin. Mä aloitin nyt, tai haluan aloittaa nyt vlogaamisen. Mä sain inspiraatiota vähän Eetpixiltä, eli Eetulta, kuten kaikki tietää. Varmaan mä oon tilannut sen ja tykännyt aika monesta videosta ja niin edespäin. Ja mä toivon saada paljon tilaajia ja tämmöstä. Mä kerron sitten jossain vaiheessa vähän itsestäni kaikkien spesiaalien kohdilla ja mistä mä tuun ja mikä mun nimi on. Ja aloitan ehkä pelin pelaamisen ja tämmösen ja tällainen. Mut joo, tästä ekasta videosta ei tule ehkä niin pitkä. En tiedä, koska mä en keksi tähän ekaan videoon niin paljon tekemistä. Koska mä vaan nyt kerron vähän niin kuin itsestäni tästä näin. Eli mä harrastan jalkapalloa ja salibändyä. Jalkapalloa on hetki 4 tai 3 vuotta jo harrastanut, tai 2 on varma. Ja salibändyä 3 tai 2 vuotta, en ole varma. Lempijoukkue NHL:stä on Chicago niinku tuolta. Pistän sormen siihen, tosta näkyy. Ja niin, ja sitten jalkapallossa Chelsea. Ja mä käyn tosi paljon katsomassa Chelsean pelejä. Ja Chicagon peliä en ole vielä kertaakaan ollut katsomassa, enkä varmaan tuu. Mä en tiedä, ehkä joskus menen. On ollut katsomassa Chelsean peliä miljoonia kertoja jo. Joo, ja mä aloitan ton vlogaamisen siksi, että mulla ei ollut oikein mitään muuta tekemistä päivien aikana, kun salibändyin loppua ja jalkapallon loppua ja tämmöstä. Mä tulin just Ahvenanmaalta pelaamasta jalkapalloa ja siihen loppui ne turnaukset ja harrastukset. Ja mä en ehkä harrasta enää jalkapalloa, mä oon varma. Niin mä oon nyt harrastamaan vlogaamista. En tiedä, onko sitä harrastamista. Mä yritän käydä noita Tube-miitistä, jos mä saan todella paljon tykkäyksiä ja tilaajia. Ja jne. Ja niin. Niin kerron sitten itsestäni kaiken spesiaalien aikana ja syön jotain mahdollisimman tulisi tai ja se oli vissiin sitten tässä ja toivottavasti on paljon tykkäyksiä tälle videolle. Jos pidit, voit tilata ja tykätä ja lisätä suosikkeja ja kaikki on täysin vapaaehtoista. Ok, toi on ehkä vähän copyright, mistä ei ollut. Miten nähdään.